Ynönen, hei! Mitäs täällä tapahtuu? Miksei näitä päästetä maihin? Se on hallituksen päätös. Nämähän on kaikki juutalaisia. Maahan ei päästetä, jos ei ole työtä ja asuinpaikka. Eli siis, jos olis, niin voisivat jäädä. Hm? Tuleeko sota? Tuleeko sota? Wir wurden nach unserer Arbeitserlaubnis gefragt. Breche euch. Kein Leid wird eurer Familie hier widerfahren. Mitä sinä oikein lupasit niille? Ainoastaan rikolliseksi todetut lähetetään. Rikolliseksi? Ainoa rikollinen täällä on... Nur noch eine Frage der Zeit, bis du und Georg wieder beisammen seid.